Eli nyt tehdään vähän lauantai-päivällä hyvää ruokaa. Herkkumätöt nyt naamaani. Tästä tulee tämmönen jauhelihakastike tomaattisessa hyvässä möyhennöksessä. Ja siihen samaan vielä salaatti ja paahtoleivät. 700 grammaa jauhelihaa. Kaikki ei varmaan mene, niin tehdään tämmönen ovelampi setti tästä. Ja lähdetään kehittää siitä sitten. Noin. Laitetaan jauhelia tonne sivummalle. Tässä samalla on hyvä tehdä tää salaatti valmiiksi, niin ei tarvitse sitten ootaa herkuttelemaan, että saa herkkussa näkee makiaksi. Niin. Sitten ihan perus halkaisu. Siivuttelen noin. Pari hyvää leikkalusta noin. Sitten kuullaan kun jauhelihat pidetään jo kovaa. Hyvin ruskettuu. Eilen kumminkin tehtiin poskupihviä, tänään jauhelihaa ja tää on vähän helpompi tää jauheliha. Niinku reippaalla kädellä vaan. No melkein niinku just se 300-400 grammaa, niin voi käydä. Se on nyt siellä aika hyvin hautumassa. Tästä vaan leikkelöllä suolaa sit kehittää. Et siellä se nyt melkeinpä tässä kohdassa voisin sitten tehdä tän ihan leipäkikan, että no niin, ja leivät tulee sieltä. Ja siinä on niin se salaisuus sitten, että leivät siihen niin. Pientä silppuamista näin. Siitä no niin. Vähän tuolta puolelta vähän repiä, niin se levittäytyy ja sulaa paremmin sitten kohta. Näette.